Skant-leijona on Suomessa Turussa kokoonpantu laadukas sähköskootteri. Se on hiljainen, hajuton ja miellyttävä kulkupeli. Skant-leijonan käytettävyyteen, turvallisuuteen ja yksityiskohtiin on kiinnitetty aivan erityistä huomiota, eikä ajamisen mukavuudestakaan tarvitse tinkiä. Leijonalla ajamiseen et tarvitse ajokorttia, eikä sitä myöskään tarvitse rekisteröidä. Skandilla on valtakunnallinen huoltoverkosto, johon kuuluu jo 300 suositeltua huoltopistettä sekä huoltonumero, joka auttaa sinua kaikissa takuu- ja huoltoasioissa. Skant-leijonalla ajaminen on kerrassaan mukavaa ja pääset sillä liikkeelle vaivatta. Kytket vain skootterin virran päälle ja kaasukahvalla voit säädellä kulkunopeutta. Jarrukahvoilla pystyt tehokkaasti pysäyttämään skootterin ja sellainen löytyy molemmille käsille. Leijona-skootterilla voit itse valita kulkunopeutesi. L-kirjaimella merkitty on hitain vaihde ja siinä on myös automaattijarru. Painikkeella voit kätevästi valita myös keskinopean tai nopeimman vaihtoehdon. Ja kun tahdot peruuttaa, valitset vain R-asetuksen. Todella helppoa ja kätevää. Skant-leijonan voit ladata myös mistä tahansa tavallisesta pistorasiasta. Yhdellä latauksella ajaa jopa 10 kilometrejä. Perusmallin nopeus on noin 12 kilometriä tunnissa ja tehomallilla jopa 25 kilometriä tunnissa. Tämä leijona ei myöskään pelkää Suomen talvea, vaan siihen on saatavilla täydellinen talvivarustelu, muun muassa akun lämmitin ja talvirenkaat. Skant-leijona on todellakin kulkupeli kaikkiin vuoden aikoihin. Ja tiesitkö, tällä skootterilla saat ajaa myös kävely- ja pyöräteillä. Sillä on todella mukava lähteä kauppaan, kylään, torille ja erilaisten harrastusten pariin. Uskomme, että sinäkin ihastut Skant-leijonaan ja siksi haluamme tarjota sinulle 10 päivän ilmaisen testijakson. Soita meille ja kysy ilmaista testijaksoa.